Mutta heillä on hyvä suhde. Se on pääasia kai nyt tässä. Ei, mä sanoin, kaksi ihmistä on onnellisia. Heillä oli yhteinen kuruhanke ja vaikka se kaatukin, niin rakkaus pysyy. Kuuntele tää. Hei. Totta kai kosinta on semmoinen asia, mikä on varmasti edessä no, ja ajankohtana, mutta on heillä jotain muuta, mikä heitä yhdistää. Pari juhlisti rakkauttaan elokuun alussa ottamalla yhteiset tatuoinnit. Nyt molempien käsivarsia koristaa pöllötatuointi. Ei, mutta Juta, ehkä se symbolisoi sitä. Mutta ne ei ole ihan samanlaisia. Ne ei ole ihan samanlaisia. Jutalla on viirupöllö. Ei sillä mitään viirupöllöä. Tatu on jotenkin jäänelle viirupöllöä. Et voi harmaa pöllöä tehdä Juhalle ja viirupöllöä. Piti olla molemmilla sama. Ei. Ei, kun kuuntele nyt. No. Jutan tatuoinnissa. Pöllöllä on lukko. Ovat silmälasit. Semmoinen pieni. Pieni hattu. Jutan tatuoinnissa on lukko ja Juhalla on avain. Joten siis, siinä vähän niin kuin molemmille omat symbolit. Kyllä. Pöllö pitää kädessä. Pöllöllä on siipi. Eihän pysty avaimia edes käyttää. Että on niin kuin todella symboli. Ja mikä lukko pöllöllä voi olla? En mä tiedä, tää on joku tämmönen symboli. Selässä joku lukko, niin hän ei pysty päätä kääntämään. Se on semmonen jäykistetty niska olevan pöllö. Joo, no, tää on... Hieno. Nää on hyvä juttu. Pitää Hei. Muistaa toi pöllötatuointi. Joo, ehdottomasti. Radio Suomi.